Joo, Markus Pirttijoki Kainuun Sanomista, terve. Moi. Kuule, onko se milloin ajatellut olla lähdössä tuonne Englantiin päin? Tai kesällä, niin tässähän No. tässä kyllä lukee sitten, mutta meinaatko nyt ensi kesänä olla menossa sinne? Joo, ensi kesänä olisi tarkoitus. Riparin jälkeen. Joo. Ihan itsekseen ulkomaille. No juu. Eikö ne vanhemmat ole vähän huolissaan, että mitenkä siellä tyttö pärjää No maailmalla? vähän. Joo. Vähän niitä huolettaa, mutta. Okay. Annetaan niitä olla huolissaan. Kuule, me on sulle päätetty tämmöinen 100 € stipendi myöntää tähän reissua varten. Apua. Kiitos paljon. Onneksi olkoon.